Hohoja. Kyllä ne sentään on eri kauniita noi joululaulut. Ja muutonkin kyllä asia on niin, että joulujuhlista jaloja. Joo, ja pikkujoulusta konttaamalla. Niin sun kai piti sanoa. Eikö sä nyt kuule ole aika mies ja eikö sä tiedä, että eikö sulla mitään ole tuommoista niin kuin parempaa tekemistä kuin luetella vanhoja puujalkavitsejä? Eikö sä nyt jumalata muista, että nämä on taidekasetta ja ei näissä puhuta mitä sattuu, eikä varsinkaan mitään tuommoisia setsulin värisiä vitsiä? Oletko sä muuten taas tupannut itse vierailleen tähän kulttuuriohjelmaan vai mitä varten sä täällä käsiposkella huokailet? Mitä varten sä nyt tommosen rähinän nostat? Jos toinen nyt vähän herkistyy joululaulua kuunnellessa. Sitä paitsi ei tänne millään lailla tupata tarvinnut. Eikö sä muista, että itse nimenomaan pyysit mua tänne vieraille? Jaa, minäkö? Niin, toissa iltana, kun mä verin sua vesikelkalla kotios sieltä poliisien pikkujoulua. No totta kai mä muista. Sattuu vaan nää sinun olleen noi uudet kenkät jalassa ja niissä on niin jumalattoman liukkaat noi pohjat. Jaha. No niin. Kyllähän se tietysti on niinkin kuin sä sanot, että kyllä joulu on mukavaa aikaa. Katso, kun on noi, on joulukuusi, on joulukellot. Juu, ja joulukinkkuja, joulupuuroja ja saa yölläkin syödä. Ja pyhävaatteet päällä maata. Niin kai se on, juu. Ei muuten pitäisi sunkaan paljon puhua yöllä syömisestä, kun miehellä on tuota ympärysmittaakin jo sen verta, että mahtuu kyllä pöydän alle seisoa, mutta ei makkuulle. Äläs nyt kuule, en mä ole kuule yhtään liian lihava. Jaa, et. No ei. Älä nu hulluja. No, mä kattelin kuule semmoista taulukkoa, jossa oli mun ikäisteni miesten ihanne painot ja pituudet. Jasso. Juu, ja siellä se näkyy, että mulla on justiinsa ihanne paino, 105 kiloa varjossa. Se vaan, että mä olen sen taulukon mukaan 35 senttiä liian lyhyt. Nonni, toi oli jo paljon iloisempaa musiikkia, toi. Niin vaikkei mulla mitään semmosia kauniimpia joululauluja vastaan on. Niin, juu, ja kyllä sitä kuule tota syömistäkin tietty jouluna pitää olla. Niin kuin nyt esimerkiksi tää joulukinkku. Kuule, tossa muuten kauppahallissa toi Lindgren Jorma kysyi multa yhtenä päivänä, että ostasitko kuule halvalla ton sian puolikkaan jouluksi? Ja halvalla? Älä hitos. Joo. Kai ostit? En tietystikään. Sianpuolikkaa. Mitä helvettiä mä sianpuolikkaalla teen näis? Eihän se pysy karsinassa resittellään pystyssä. Porsaita äidin, oomme kaikki, niin, oomme kaikki, ootte, joulupukki, vanha partaa, jalkatukki. Ei kun se on kuule oikeastaan kaikkein tärkeintä joulussa meidän lapsille, niin ja muillekin, jotka uskoo, että toi joulupukki on olemassa. Eikö se sitten ole? On tai ei, sama se. Ei sitä kyllä ainakaan tieteellisesti ole todistettu, ettei olisi. Mutta kuulehan poika, tosta tulikin mieleeni, kun mä nuorena miehen olin yhtenä jouluna pukkina näin. Ai jaha. Ei kun joulupukkina tietysti. Mä laitan, kun mies aina ajattelee vaikka mitä. No, pääs kuunnella nyt näs. Mä asun semmosessa isossa kerrostalossa, jossa oli paljon lapsia. Ja ne pyysi mua, kun mä olin silloin vielä poikamies, että jos mä ruppeisin joulupukiksi. Aha, no rupesikkos. Totta. Takai. Mä tilasin oikein Helsingistä peruukit ja puvut. Ja olikin kuule sitten niin viimeisen päälle komea pukki, että... Niin varmaan, juu. Vaikka eihän siitä koko kierroksesta meinannut tulla yhtään mitään. Kun heti ensimmäisen paikan jälkeen oli silmä mustana. Kuinka niin? No Hansku mä kerron. No, juuri kun mä olin lähdössä sille kierrokselle, mä huomasin, että oli housusta näistä toi nappi lähtenyt irki. Jaha. Niin. No... Juuri näin semmoisesta, niin kuin sanotaan, strategisesta kohdasta, meinaa tuosta sepaluksesta. Oho. Mulla
sulla poika. Meillähän tietysti ollut kotona mitään ompelutarvikkeita eikä edes nappiakaan. No siinä mä sitten mietin ja mietitän, mitä tässä nyt pitäisi oikein tehdä. Enhän mä nyt sepalukset auki voinut ihmisten tykö mennä. Ai tiedä. Niin, kai sen ymmärrä. No mitä no, sitten? Mulla on välähtinääs. Meidän talomies asui siinä vastapäätä. Minä soittaa pläjäyttelin ovikello ja pyysin apua. No se talkkari ei ollut kyllä itse kotosalla, se oli mennyt käymään pannuhuoneessa, mutta se talkkari rouva oli oikein mukava ihminen. Ja se sanoi, että kyllähän tommosen pikkutu hoitaa. Ja hoitikin. Ja. Mä seison siinä kuule keskellä laattia ja rouva ompeli nappia mun sepalukseen. Niin. Mutta kunkas sitä nyt semmosessa hommassa voi silmänsä mustaksi saada? No ei tietystikään siinä tullut, mutta näes kun se saatana talkkari tuli sisään juuri sillä hetkellä, kun se rouva oli purasemassa lankaa poikki.